Moi, niin tää on mun ensimmäinen postaus. Mä en vielä tiedä, millaisia postauksia mä voisin tehdä, koska mä mieluummin kysyn sitä teiltä, että kun sillä, että mä vaan teen jotain postauksia, että kukaan ei niistä tykkää tai ketään ei kiinnosta, niin kommentoikaa tuohon alas, mitä postauksia te haluaisitte, niin mä voin sitten tehdä ne. Ja silleen, esim. Jotain kysilakka-esittelyvideoita, meikki-esittelyvideoita, meikkipostaus, kysilakkapostauksia, my date, aamurutiini, iltarutiini ja jotain. Niin mä voin sitten tehdä ne, ainakin mun tietääkseni. Mutta en mä sitä tällä tosi laadukkaalla kameralla teon, teen sen toisella kameralla, joka on tuolla. Mutta mä en jaksa nousta ja hakea sen tähän kameralle, koska mä haluaisin tästä tosi nopean pikkupostauksen. Eli tuohon alas, ja sitten te voitte tilata mut jostain tuolta ylhäältä, jos haluatte sitten tietää, että millainen videot on tullut esille. Mä yritän tehdä ne mahdollisimman nopeasti, mut joo, ei mulla järkyttävää. Mut mulla ei sitten mitään muuta, ainakaan tässä postauksessa mitään sanottavaa enää. Paitsi se, että kommentoikaa alas, tykätkää, älkää tykätkö, ei haittaa. Mut joo, tykätkää mieluusti, jos teitä kiinnostaa. Jos te tykkäsitte, mutta älkää tykätkö, jos teitä ei. Jos te ette tykännyt, mulla ei joku ongelma oikeesti tänään. Mut joo, moikka!